Hogy támadom itt el. Kérem, hogy homená. Homená. Aha, már szinte elfogás. Gosh. Oho, oho. Most tää se klotti. Jees. Mitä muuta tarvittiin? Naru. Aivan. Että voidaan hirttää. Oho, älä strippaa siinä puussa. Ota nyt kiinni siitä herranen aika. Herran vuonna 2015 poika ei säilisi tikkaista kiinni. Haluatko ottaa matsia? Hei, Sora! You feel lucky today? Apple Night to feel lucky. No, jumalauta, mä lyön sua kohta niskaan. Ai, tossa on Robby. Jees, mennään nyt sen Horan luoksi. Bye, mä tulen. Mihin me tarvitaan tätä lauttoa, kun meillä on täällä veneitä? Me saisi saada kyytiä takas, niin... Ei VR kuljeta enää takas. VR pituttaa voimasta. Hey Sora, I found something today too. Here is... Here, it's yours. Your virginity? High potion, tart, want to call it a day. No. Täällä on mitään tekemistä, eli mennään vaan kotiin. Okay, it's getting late. We'll finish up tomorrow. Mitä sä duunaat? Like so, Kairi's home is out there somewhere, right? Could be. Vois olla. But how far can a raft take us? Who knows? Vaikka vittu, mitä rajalle asti. If we have to, we'll think of something else. So, suppose you get to another world. What would you do there? Panisin vieraan kunnan muijia. Well, I haven't really thought about it. It's just... I've always wondered why we're here. You'd be kawaii in the streets, but senpai in the sheets. There are any other worlds out there. Why did we end up on this one? Oi, Lisan. And suppose there are other worlds. So what, senpai? Then ours is just a little piece of something much greater. So... We could have just as easily ended up somewhere else, right? Then vaikka Afghanistan. Exactly. That's why we need to go out there and find out. Just sitting here won't change a thing. It's the same old stuff. Sama vanha paska. So let's go. Let it go. Haven't you? Nice to you. If you hadn't come here, I probably would have never thought of any of this. No jäbä ei ole kyllä mielikuvitusta yhtään. You're welcome. Sora! Sora pillu. Siinä on sulle hedelmä. Siinä on sulle ananas. Leikkaa itselles tommonen flöydä. Their destinies become intertwined. They'll remain a part of each other's lives. No matter what. Mitä vittu sä oot mennyt tekemään? Mä haluan sun elämää. What are you talking? Huono vitsi, jäpä en aloita yhtä. Paskalil. Moro. Onko juoksuma tolle juoksis? No varmaan kuluttaa tosi enemmän energiaa kuin miten pitkälle ne pääsis tolle samalla energiaa. Ja sen takia on kauhean... Se on Disney Castle. Tuo katto onkin tosi nätti. It's Doland! Doland!
katsoin lootia. Broomsticks. Breadsticks. Kuka vittu saa tollasen oven auki? Minä. Se oli pelkkä illuusi. Se nyt menee yksi yhteen. Ja sä et näet siellä ole ketään. Sehän on koira! Doge. Ja sillä on vihreitä suussa. Sillä on rahea. Saat potkut. Silmäinen sit. I'm freaking out right now. Sille plot twist, me mennään vaan niinku tosta sorapillusta tänne Disney-maailmaan. Tuolla on possu. Hessu vaan ottaa easy. Sen elämä on liian siistii. Ei mulle. Wake the fuck up. Wow, bro, hän maikko. Hessulla pitäisi olla 5, mutta se on ajanut ne pois. That's. Queen Minnie? What is the dream? Queen Daisy? Daisy? No! It's top secret! Top secret? Come on, Daisy. Yes. Oh. No! Busted! Et voi pilottaa mitään sidechickiltä. Mä oon iso pää. Se on varmaan semmoinkin niinku sitä. Mahtoo enemmän kusta. Jää kusta vai? Eikö sä nyt vois kertoa, että mitä hittoa siellä Disney-valtakunnassa tapahtuu? Mikki varmaan katos. Ei se mihinkään kadonnut, se vaan lähti vetää käteen. Hey Sora, have you heard about the legendary power of the Pawpaw Fruit? Pawpaw Fruit. They say if you share it with someone you really care for. Kuullut on, nähnyt on, mutta en ikinä kokenut. For eternity. It's so romantic. I gotta try it sometime. Wow, girl, you first. Well, find someone else to share your fucking fruits with. No missä on Tiitus? Mihin te meet? Varmaan koko saari vittu tutkittu läpi 10 miljoonaa kertaa. Jaaas! Mitenköhän tohon luolaan pääsee vissiin tuolla vittu tynnyrillä. Aha, tänne taas. Hyöi sit. Täytyy mennä jutskaamaan ihmisille. Tuolla on muna. Munat on mies. Hans tuli tänne hakkaamaan sille hepinnossa. Riku rantaalla perkele. Hän ei kai tykkää olla vodolla, eiku? Guess I was on the top! Kaa hakee ton munan tuolta. Toistaan taas se jempaa. Joo! Seagull egg. No voi ei, me vietiin vauva sen äidin. No. A man's gotta eat. Seagull's meat. Hey Sora, our raft is... There still needs a name, let's see how about High Wing.
What would you call it? Pussy? You're gonna exclusive in a minute. Non mi fa. Ok, però non Yka kone viiku se kasi ysi kymppi. Kymmenen. Sokrates. One is the Iggy Stitch. Miksi Iggy Stitch? En mä tiedä. Tää toimii ais. Ja sitten. Mä otan esimerkiksi 09.09.7-XXX. Jos mä nyt keksittäis sille joku aktuaali. Tässä on hitto ääkin. Oh my goodness. Tää on next gen. Pokemon. Miten on vaikka joku kiri, huora tai kyrä tai jyrä? Sota on mursu. Mursu. Murmeli. Samalla olisi kiva antaa joku hauska niin, mutta samalla ei ois, koska mä haluan, että tää on serious business. Mä taisin joku Disney-nimi. Joku Disney-hahmo mesta. Se voi olla SS Gaston. SS Gaston. Tai Arendelle. Tai Elsa. X on. Anna X Elsa. Vaikka tässä on väliin? Se on X tuolla. No, se oli alas mielessä. Eikö tää on mahu vielä? Kyllä. Piste. Huutomerkki. Ei, se olisi liian homo. Kysymysmerkki. SS Gaston. No jäässä näyttää ihan vittossa. Siellä. No ollas me SS Gaston. Joo. Niin, well, SS Gaston, oliks se näyttää sielläkin lappossa? Hey, how about no? Ei kiinnosta. The usual, let's do it. Mitä? Mitä, en mä oota mitään vitun Excaliburia tai mikä vittu se oli. You guys end the game, alright, I'll be the judge. The usual rules apply, take any route you want. Vittu, jos tää nimi nyt perustuu siihen, että häviinkö mä voitanko mä vittu. First one to tag that tree and make it back here wins. If I win, I'm captain. And if you win, mä oon pelin päähenkilö, mä oon kapteeni. Huh? Deal? The winner gets the share of power. Ei nyt kiinnostaa olla sen päin meidän vai sen muiden kanssa. Wait a minute! Okay, on my count! Siis onks toi kai? Joo, eiku mä. Damn bitch, you ain't gonna get the kypsempi hedelmä. Saatana. Kiva kun toi juoksee niinku vitusti enemmän kuin minä. Jos mä nyt saisin näistä tästäkin. Mä en tiedä olis tää hyvä vai huono, kai tää oli hyvä. Voi saatana. Bro, why did you? En tiedä miksi se päästi irti. Oi ei, puska Jussi, tää on tuhoni. Puska on aina tuhoni. Aiii, aah. Tää peli on menetetty, eikä ole tähän koskaan. Paska peli, pelaa näin. Mut se sanoi, jos se voittaa, niin se saa kaverin tuulimuraa, niin kaveri. Mä olis me eka. No, et se varmaan kuitenkaan voi. Niin, mut... Miten pirussa tää pääsee ylös?
Okei. Hi guys! Aha, se ehtikö sinne ees. Itse ei sit ollut päällä se lamppu. Man, that is Corso! Just true! Alright, we're... Hey, in vitussa! Hei, on hiljaa, what the fuck? Tää peli on ihan perseestä. I'll race you again, homo. Oh, the puppet thing was just a joke. Vitun sun joke, mä halusin vitun Gastonin. You should have seen your face! How about another lap around the course? I'm gonna leave you in the dust. What the paska. Tapasin mä saan valita sen nimen nyt uudestaan. Jos voisin mä taklaisin sut. Ha! Yay! Onneks otti kii. Mä sä irti! Just go the usual way! Oh my god, you fucking dead! I hate you! Se ois ollu nopee! Mä sä luulen. Oot mä pääsin ykköseltä styvässä. No en tietenkään vittu. Sale se vaan kävelee. Se on YM. Nooo! Pitäis koko ajan kerran. Sä menet jo meidän nimeen. Vielä arvokkuus voi menettää. Vittu, miksi ei se ottanut? Tommis on aina S-pilä. Se on kyrppänä sä edellä. Aaaaah, miten tää voi elämä olla näin täällä? Oi voi. Restart. Toimiskohan sen en tiedä. Mut siis se, että tää on niinku niin perustuu siihen, kun pelaa niinku ensimmäistä kertaa. Nää ohjelmat on aika perseestä. Ja vittu. Tää jää sais vittiä kunnolla. Niin vittu. Älä valita, saatana. Ai vittu.